Tervetuloa IT-kouluttajien seminaariin Big Data ja ketterä pedagogiikka. Ja tervetuloa myös IT-kouluttajiin, eli IT-kouluttajien voi liittyä tieto- ja viestintätekniikan ammattilaisten sivuston kautta. Se löytyy tuolta IT-kouluttajien sivustolta itko.tivia.fi. Lisätietoja. Mutta aloitetaan. Jos Lasse aloittaa Big Datasta, Lasse, ole hyvä. Vaihdetaan tässä kuvaruutua. Haluatko ennen diat ensinnäkin? Niin. Voin näyttää näitä. Jaha, tää taas tuli tää sama tilanne. No katsotaan nyt, jos aloitat niistä dioista ja sitten katsotaan, mitä sitten tapahtuu. Okay. Tehdäänkö niin? Joo. Ja tässä on, voi olla pieniä teknisiä ongelmia. No niin, päivää kaikille. Eli olen Lasse Seppänen, tietojen käsittelyn yliopettaja Hämeen ammattikorkeakoulusta. Moi kaikille täällä paikalla ja verkossa. Ja tänään mun aiheeni on Big Data. Milläs täällä nyt? Tuolla. Okei. Okay. Ja yleisesti ottaen kaikki data on bittejä. Ja sitä on sitten erilaista ja erilaisia määriä ja erilaisissa formaateissa. Ja sitä on kaikennäköistä tilastoa ja talousasioita ja karttoja, kuvia, videotallenteita, 3D:tä, kaiken näköisiä sellaisia. Ja periaatteessa ne on aina suunniteltu jollekin johonkin tarkoitukseen se, että minkä näköinen formaatti siellä on, että onko se sitten johonkin koneluettavaan muotoon ajateltu tai sitten ihmisen silmälle tarkoitettua. Ja jos ajatellaan, että pitäisi olla hyvin organisoitua dataa, niin sitten se voisi löytyä vaikka jonkun yrityksen ERP-järjestelmästä, jostain sopivan näköisestä relaatiokannasta. Ja sitten taas ehkä toinen ääripää voisi löytyä sitten jostain sosiaalisesta mediasta. Teollisuuden koneet tuottaa hyvin paljon erilaista tietoa. Niiden anturit, kun niistä rekisteröidään, niin sieltähän sitten löytyy kaikenlaista. No sitten, mikä on sitä big dataa sitten tästä kaikesta? Ja tähän ei ole olemassa yksi tuommoista selkeää vakiintunutta määritelmää, mutta ehkä tuo kolmerivinen teksti tuossa noin kuvaa sitten jollakin tavalla sitten tätä tilannetta, eli erittäin suurten, järjestelemättömien, jatkuvasti lisääntyvien tietomassojen keräämistä, säilyttämistä, jakamista, etsimistä, analysointia sekä esittämistä tilastotiedettä ja tietotekniikkaa hyödyntäen. Eli ei ainoastaan se data, vaan sitten, että miten sitä dataa käsitellään, niin nämä kummatkin asiat niin kuin katsotaan kuuluvaksi tähän käsitteen Big Data alle. Ja silloin kun puhutaan oikein suurista tietomääristä, niin silloin tämmöinen meikäläisen läppäri ei oikein taho riittää siihen, vaan sitten pitää olla paljon, paljon isompia järjestelmiä. Ja niin kuin me tiedetään, niin nämä nykyiset tietovarastot, niin nehän on PC-koneita, jotka on kytketty toisiinsa ja halvalla saatu kuluttajaelektroniikasta rakennettua tuollaisia isoja kokonaisuuksia, mutta ei niitä kenenkään olohuoneessa pysty olemaan sen kokoisia vermeitä. Ja sitten tämä data tulee eri muodoissa, sitä kasaantuu
Sitten tuo sanottu, että muuttuu nopeasti näissä määritelmissä. Mä en oikein allekirjoita tuota muuttumista. Kyllä sitä lisääntyy. Sitähän tulee ihan hirveästi lisää. Mutta kuka sitä ehtisi muuttaa missään? Jos jotain jonnekin tulee, niin sitähän vaan tulee lisää. Eli mun mielestä tuo muuttuminen ei ole se varsinainen juttu. Sitä ei niin ainakaan mun ymmärtääkseni tapahdu. Laitteet automaattisesti tuottaa dataa. Ja sitten voi olla, että dataa vaan kerätään, ja sitä ei oikeastaan tiedetäkään, että mihin sitä tullaan käyttämään, mutta kerätään nyt ihan varmuuden vuoksi vaikka. Ja sitten se rakenne, mistä mä puhuin, niin sitä voi sitten olla tai sitten ei olla siinä datassa. No sitten tämmöinen käsite kuin avoin data. Miten se liittyy sitten big dataan? Nämä on kaksi sellaista käsitettä, joista paljon puhutaan nykyisin. Ja mä piirsin tuonne ylös tuommoiset kaksi ovaalia. Elikkä on olemassa sellaista big dataa, joka ei ole avointa dataa. On olemassa sellaista avointa dataa, joka ei ole big dataa. Ja on olemassa sellaista big dataa, joka on avointa dataa. Elikkä nämä vähän niin kuin leikkaa toisiaan, se on vähän eri asioita, mutta sitten kuitenkin niillä tuntuu olemaan vähän yhteistäkin. Eli jos me ajatellaan vaikka jotakin isoa tehdasta, jossa koneet pyörii ja sieltä otetaan koko ajan vaikka kierroslukuja ylös, niin joo, aika äkkiä se menee tuonne Big Datan puolelle. On vähänkin pitempään sitä, otetaan talteen sitä dataa. Mutta ei varmasti mikään tehdas avaa sitä joillekin niin kuin ihan vapaille markkinoille niin, että siitä tulisi avointa dataa. Ei, kyllä ne tehtaat pitää ne datat ihan itsellänsä. No sitten, jos me ajatellaan täältä toiselta puolelta tätä avointa dataa, niin sanotaan vaikka säähavaintoasemat, niiden osoitteet. Niin joo, kyllä, se on ihan avointa dataa, kaikki tietää missä ne on, mutta ei se datamäärä ole sellaista, että siitä tulisi mitään big dataa, ne osoitteet itsessään. Mutta sitten jos ajatellaan, että mitä ne kerää, niin sitten mennäänkin tuohon niin kuin keskelle, eli sieltä tulee sitten tätä niin kuin tietoa niin paljon, että jos ajatellaan vaikka 10 vuoden kaikki säätiedot, niin kyllä se nyt aika paljon on dataa, vaikka sanotaan Suomen alueelta kaikki mahdolliset tiedot. Niin silloin se on big dataa, joka on avointa dataa, tai toisinpäin, avointa dataa, joka on big dataa. Ja voitaisiin itse asiassa tuosta vaikka vilkasta huvikseen tuota ilmatieteen laitosta. Katsotaanpas, saanko sen tästä auki. Tuleeko tämä nyt näkyviin sinne? Aha. Ei, mitenkäs mä saan sen tähän näkyy? Se on täällä SlideShareista yksi sarja. Siis se menee siis tuolla osoitteella sinne. Eli me jaan sen linkin.
Joo. Joo, eli jos te menette siitä tämmöiselle sivulle kuin Example of Datasets, niin näistä on, me jotka ajatellaan, että kuinka paljon sieltä tulee mistäkin sitä dataa. Eli siellä on näitä säähavaintoja ja auringosta tulevaa säteilyä ja niin edelleen. Eli näitä kun keräytyy riittävästi, niin kyllä sieltä mennään sitten isompiin tietomääriin. Eli katsotaan nyt vaikka tuosta noin, että siellä nyt sattuisi olemaan 30 vuotta tuossa ja sitten siitä eteenpäin kanssa parikymmentä vuotta tuossa noita referenssitietoja, niin kyllähän se aika iso määrä tietoa siellä taustalla on. Tosin täällä on sitten rakennettu hyvät interfeisit, että siihen päästään nätisti sisälle. No, avoimessa datassa siellä on muutama asia, jotka on tämmöisiä tärkeitä asioita, eli julkista tietoa, ja se pitää olla saatavilla helposti ja ilmaiseksi, ja sitten uudelleen käyttö on sitten sallittua. Ja mielenkiintoista tässä Big Datassa on ajatella, että milloin se datamäärä on niin iso, että se voidaan ajatella tämmöiseksi Big Dataksi. Mutta sitten näitä analyysimenetelmiä voidaan sitten hyvin käyttää myös tämmöisten pienempien tietomäärien analysoimiseksi, mitä me kohta sitten katsotaan. Näitä dataluokituksia, mistä mä jo vähän vihjasinkin, eli tämä rakenteisuus on niin kuin teknisesti semmoinen tärkeä asia, eli jos meillä on selkeä ennalta määritelty rakenne, niin sitä on tietysti ihan mukava käsitellä, eli niin kuin relaatiokanta. Mutta sitten meillä voi olla tämmöistä löyhästi määriteltyä tietoa, vaikka nettisivujen logitiedot, tai sitten ei mitään rakennetta, eli kun ihmiset vaan kirjoittelee, niin sieltähän tulee sitten ihan mitä tahansa. Myös toinen mielenkiintoinen aspekti on se, että onko meillä turhaa vai hyödyllistä tämä kyseinen data ihan näissä kaikissa kolmessa kategoriassa. Big dataan liitetään usein tämmöisiä englanninkielisiä sanoja, jotka alkaa V-kirjaimella, eli volume, eli kuinka paljon sitä on, sitten tuo velocity, eli miten nopeasti sitä tulee, ja sitten monimuotoisuus, tuo variety. Ja näitä V-kirjaimilla alkavia englannin kielen sanoja on sitten määritelty joissain tapauksissa jopa 7 asti, mutta enpähän tuohon nyt ottanut sitten enempää kuin nuo. No sitten mennään sinne teknologiapuolelle, eli on olemassa erilaisia big dataa käsitteleviä teknologioita, ja mä otin niistä nyt tähän sitten yhden näytille. Ja tämä lähtökohta on tämmöinen ikään kuin malli kuin MapReduce, ja sitten sen tekninen soveltaminen, ja silloin puhutaan tämmöistä Hadoopista. Mä näytän kohta, että miten semmoinen toimii. Eli tämä itse asiassa koostuu silloin tämä toiminta kahdesta eri tämmöisestä pääfunktiosta, eli ensin on tämä mapping ja sitten reducing, eli ensin mapilla tehdään tämmöisiä avainarvopareja siitä datasta, mikä on syötetty sisään, ja sitten tällä reducella sitten puristetaan se pienempään kokoon. Eli jos ajatellaan, että ne olisi vaikka Unixin komentoja, jos ne on sattumoisin, tai Linuxin komentoja, niin tämä mappi olisi niin kuin grep-komento, ja sitten tämä reduce olisi unique.
ja sitten niiden välissä on sort. Eli semmoisia, jos ne antaa teille jotain sopivaa mielikuvaa. Itsessään tämän Hadoopin kanssa toimiminen, siis pelkkä se ydinmoduli, niin on hyvin haastavaa ja sen takia siihen on rakennettu sitten ympärille erilaisia moduleja. Ja mä näytän niistä tänään yhtä. Eli mä näytän tätä PIG-modulia. Se on ihan possu se. Eli sen toi tommonen logo on ihan possu siis. Ja idea on se, että jos meillä on tämmöistä tiedostomuotoista tavaraa, niin sitten tällä PIGillä on sitten sitä mukava käsitellä semmoisella tietyn näköisellä kielellä, joka mä kohta näytän. Ja sitten toinen on tämä Hive, joka tekee tämmöisen SQL-tyyppisen kyselyn mahdolliseksi sitten tähän kyseiseen samaan dataan, eli näitä voi käyttää siis samaan dataan näitä kahta operaatiota tai moduulia, jos näin sanottaa. Mutta sitten tähän Hadoopiin liittyy paljon erilaisia moduuleja, ja tässä on nyt sitten Hortonworksilta kuva, eli tuolla, tässä näette sen varsinaisen Hadoopin tietokannan, tästä näin, ja sitten, joka on semmoinen hajautettu systeemi, mulla kestäisi siitä 5 minuuttia puhua, mutta sanotaan vaan, että se on tämmöinen hajautettu ja turvallinen systeemi. Tuolla näkyy tuo skriptipuolelta tuo PIG ja sitten SQL-puolelta tuo Hive. Ja sitten näette, että täällä on kauheasti kaikenlaisia muita moduuleja. Mutta niihin ei mennä sen enempää, niitä voitte sitten kotona katsella. Ja tämmöinen esimerkkini on tämän näköinen, mitä kaikkea tuolta kohta sitten alkaa näkyäkään, jos me saadaan ne näkymään. Eli mun pitäisi nyt kohta saada tämä oma kone tänne näkyville. Eli me syötetään siis tiedosto sisälle, tässä tapauksessa on yksi ainoa faili, ja se syötetään tänne Hadoopille. Ja sitten mulla on tällä Big Latin nimisellä kielellä tehty ohjaustiedosto, joka sitten tekee jotain sille kyseiselle datalle ja sitten sieltä voi sen dumpata ruudulle tai sitten tallettaa. Ja varsin usein tehdään sillä tavalla, että talletetaan sieltä se haluttu tiedosto ja sitten Excelissä esimerkiksi käsitellään sitten loppuun. Eli jollain tavalla se visualisointi kannattaa tehdä ja Excel on ihan hyvä siihen sellaiseen. Ja otetaan tähän lyhyt tämän kyseisen kielen oppitunti, eli rivit näyttää tältä, eli siellä on, tämä on nyt sitten mun terminologia, mä yritin tehdä tämän niin, että normaali ohjelmoijat ymmärtää tämän, eli sanotaan joka rivillä, että mikä on ikään kuin sen muuttuja nimi, mitä sitten siinä loppurivillä tapahtuu. Ja sitten sitä muuttuja nimeä, joka on siis mun termini, niin sitä voi käyttää sitten aina niissä seuraavissa riveissä apuna. Näette kohta, että miltä se näyttää. Eli tässä on nyt sitten aloitus, eli sinne on määritelty, että tuommoinen muuttuja nimi kuin stock-a, niin sitä vastaa nyt sitten tuommoisen CSV-tiedoston sisältö, niin että siellä on tuo pilkku on erottimena, ja sitten siellä on kenttiä exchange, symbol, date, open, high, low, close, volume, ja sitten add, close. Ja nämä on siis niin kuin tässä tapauksessa pilkulla erotettuja kenttiä, eli joka rivillä pitäisi olla niin, että siellä on sitten merkkijono, merkkijono, merkkijono,
ja sitten noita floatteja ja tuossa int ja float. Eli kyseessä on siis New Yorkin pörssin niin kuin tässä tapauksessa päiväkohtaiset hinnat, niin että siellä sanotaan tässä kohtaa se New Yorkin pörssi ja sitten, että mistä tuota firmasta on kysymys, se firman symboli tai lyhenne, ja sitten mistä päivästä on kysymys, avaushinta, korkein hinta, alin hinta ja sitten loppuhinta siinä päivällä ja kuinka paljon on vaihdettu sitten noita osakkeita ja sitten joku kenttä, josta mä en tiedä. Ja sitten näitä voisi olla useita näitä tiedostoja tässä auki, vaikka joku toinen pörssi ja katsottaisiin sieltä, että onko siellä samoja osakkeita tai jotain. Ja sitten tähän väliin tulee näitä erilaisia tapahtumia ja lopuksi sitten dumpataan joku näistä ruudulle tai sitten talteen failiin tai vaikka kummatkin. Ja tämä kieli itsensä näyttää tältä, eli tämä on nyt esimerkki vaan, jonka mä kopioin ihan suoraan tähän näin, eli niin kuin huomaa, että täällä on tätä ikään kuin muuttujanimeä, joka sisältää sen koko roskan, mitä sitten tuo aina yksi rivi täällä tuottaa. Eli tuossa tapauksessa tämä patching sisältää koko sen loadin, mitä tulee tuolta kyseisestä failista, ja sitten tämä muuttujanimi tästä näin, niin se hyppää aina tuohon seuraavaan komentoon ja täältä seuraavaan komentoon, täältä seuraavaan komentoon. Eli sillä tavalla tämä on aika jännä systeemi, ja tätä voi sitten rakentaa silleen aina rivi kerrallansa, että vaikka niin, että tuo batting ensin ja sitten ottaa siihen heti dumpin, että dump batting, ja katsoo, että mitä sieltä nyt oikein tulee. Ja sitten hiljallensa lähestyy aina sitä tavoitetta, mikä itsellä on. Kunnes sitten saa sen todennäköisesti tiedostoa talletettua mahdollisimman pitkälle jalostettuna sitten. Jaha, nyt mun pitäisi sitten saada toi oma näyttö tähän näin, että mä voisin näyttää tuota Hadoopia pikkusen, eli miten se pelittää. Katso taas onnistuu. Ei se taas kiljuu tosta. Sanoo jotain tästä connectionista. Jaha, nyt. No niin, hyvä. Ja mulla on tässä siis oma läppäri. Ja katsotaan, mitä kaikkea täältä sitten löytyykään. Elikkä mulla on täällä on asennettuna tämmönen ensin Oracle virtuaaliboksi. Ja sitten siihen Oracle virtuaaliboksiin siihen on asennettuna sitten tämä Hortonworksin sandboxi, joka siis itse asiassa on se semmoinen vihreän näköinen kuva, joka tuossa oli. Ja mä käytän siinä tässä esimerkissä nyt sitten tuota pigiä ja sillain. Ja katsotaan täältä, mistä mä sen nyt sitten löydän. Ei ollut tuolla. Ne hetken aikaa mä katson, niin mistä ikkunasta mä sen löydän. Otetaan se nyt toi, mutta sitten näytetään tässä data kuitenkin ensin. Ei se ei ole tuolla Wordissä, otetaan Word pois. Katsotaan ensin.
Eli tässä on nyt sitten data, jota käsitellään, eli näette siitä, eli eka rivi on tuommoinen otsikkorivi, siitä ei nyt pahemmin tarvitse välittää, ja sen jälkeen siinä on se sen pörssin tunnus, sen jälkeen firman tunnus, päivämäärä ja sitten noita erilaisia hintoja ja sitten siellä lopussa on sitten toi, tai toka vika on sitten tuo volyymi, eli kuinka paljon on vaihtoa tapahtunut ja sitten joku price-hinta siellä lopuksi. Ja mä nyt sitten ajattelin, että tälle esimerkkinä voisi kokeilla tämmöisestä tiedostosta, joka on siis varsin iso tiedosto, että mikähän osake on ollut semmoinen, että vähän niin kuin päivässä, päivän sisällä on niin kuin eniten tullut hintaa lisää. Et koko tuosta roskasta nyt haluaisin nähdä sellaisen, että eniten hintaa tullut lisää yhden päivän aikana. Et mikä osake ja mikä päivä. Ja nyt me mennään sitten katsomaan sitä, miten se tällä pikillä on tehty. Mistä se tuo. Ja tässä on nyt sitten toi se pikin koodi. Ja eli mä ensin lataan tuolla ensimmäisellä rivillä ton failin. Ja sitten sieltä tulee nämä ihan samat kentät, mitä täällä äsken oli. Paitsi, että ne on whitespacella nyt noi erotettuna toisistaan. Eikä pilkulla niin kuin siinä esimerkissä. Ja silloin kun se on whitespacella, niin silloin täällä ei ole sitä pilkun määritettä tuossa noin. Tai sehän voisi olla puoli piste tai mitä tahansa muutakin. Ja sitten tuossa noin näette, että rivi jatkuu tuosta aika pitkälle. Ja nyt sitten mä pala palalta rupesin rakentamaan tätä kyseistä koodia tähän näin. Elikkä ensimmäinen filtteröin sieltä pois kaikki semmoiset, missä tämä niin kuin avaus, tai siis nämä hinnat oli oikein päin, eli tuo oli pienempi tuo lähtöhinta kuin loppuhinta, ne mä halusin tänne näin. Ja sitten mä huomasin, että siellä oli sellaisia päiviä joillakin osakkeilla, että siellä niin kuin jompikumpi näistä hinnoista ei ollut määritelty, eli se tietokanta ei ollut kunnollinen. Niin sitten mä tein nämä Win 1 ja 2 tähän ihan, että mä sain pois sieltä kaikki ne semmoiset rivit, joilla oli jompikumpi näistä hinnoista nolla. Ja sitten sen jälkeen mä tein tämmöisen for each, eli käydään niin kuin joka rivi lävitte. Ja generoidaan sitten uuden näköinen rivi, eli otetaan sieltä se symboli, eli tuo exchange heitettiin pois, sitä ei tarvita. Sitten päivämäärä, sitten tuo loppuhinta, alkuhinta, ja sitten mä rakensin tähän uuden sarakkeen. Eli tässä on se matemaattinen kaava, eli mikä on se erotus. Ja sitten annoin sille tämmöisen Daily Win nimen. Ja nyt sitten sen sisältö, tämä Win 3, tuolla näette, niin sitten mä sen järjestin tämän Daily Winin mukaisesti ja sitten mä dumppasin sen tähän ruudulle. Nyt mä en aja tätä ohjelmaa teille, koska se kestää sinulle 10 minuuttia suurin piirtein, kun se tästä näin se käynnistyy, mutta mä voin näyttää, mitä se tekee, koska se on mulla ajettuna täällä valmiiksi. Ja tää on aika hauskan näköinen. Elikkä siellä sanotaan, että tuossa on siis se osake, tai siis se firma, firman tunnus, päivämäärä, ja sitten toi loppuhinta, alkuhinta, ja sitten tuolla tuossa on toi päivässä tapahtunut hinnan nousu, eli täällä on sitten näitä joku 62-dollarisia hinnannousuja tapahtunut
tai siis sama osake, mutta 10 päivän välein. Ja sitten täältä tulee näitä muita, sitten mennään jo 40 ja 30 ja sillä lailla. Ja se mikä musta on täällä hauskaa, että tää ei osaa laskea. Eli jos katsotte tätä tässä näin, niin tätä, mennään tuonne niin 5. desimaaliin asti tuolla noin. Mutta eihän semmoista tässä niin kuin lähtöhinnoissa ole semmoisia desimaaleja ollenkaan tässä. Tämä matematiikka ei ole nyt oikein tämän Hadoopin parhaita puolia ainakaan näin tarkkaan. Mutta jos unohdetaan tämmöinen pikku detalji tästä näin, tuolta se sitten näyttää ja tuonne voisi vetää sitä Exceliin tuosta ja saada jonkun pylväsdiagramman siitä tai jotain muuta vastaavaa. No niin, puoli tuntia on täynnä. Kiitoksia. Nyt jos on kysymyksiä, niin siis me ei saatu tuota toista mikrofonia toimimaan tuonne verkkoon, eli tehdään niin, että jos joku kysyy, niin Lasse toistaa kysymyksen ja vastaa. Ja siis myöskin verkosta voi kysyä, ja verkossa teillä toimii mikrofoni. Eli jos haluaa kysyä, niin käsi pystyy. Joo. Kysytään vaikka nyt äkkiä tuli mieleen termiä regular expressions. Ja olen painistellut parikymmentä vuotta sitten jo tämmöisten samanlaisten big data analyysien kanssa tekemällä näillä työkaluilla lähestulkoon samaa. Mitä tässä nyt tulee lisää, mitä pystyy tekemään taitavaa perliharsia? Joo, eli mitä tulee lisää niin kuin perlin ja regular expressioneihin? Itse asiassa niitä voi käyttää täällä. Niitä voi käyttää täällä. Tämä big kieli, se sallii ne. Ja siis itse asiassa sitten kun mennään sinne tämmöisiin moduleihin tai muihin, mitä sillä voi rakentaa, niin se on hyvin Perlin kaltaista se kieli itsessänsä. Mutta mitä sieltä tulee lisää on se tietokanta ainakin. En mäkään kaikkea tiedä tuosta. Mutta se tietokanta on sellainen, että se hajautuu eri servereiden ylitte. Ja sillä tavalla, että jos sieltä joku serveri hajoaa välistä, niin sitten siellä on edelleen kun, siitäkin huolimatta tuplattuna vielä tieto. Eli se tulee sieltä mukaan. Ja sitten se, että nämä tietomäärät on yksinkertaisesti vaan hurjan isoja, mitä täällä voi käsitellä. Että kun puhutaan petatavuista, niin siinä äkkiä sitten tämmöinen pikkuinen läppäri, jolla Perli pyörii, niin se jää kyllä vähän se onnettomaksi. Joo, mä aikanaan tein, mutta pakastimme koko sellaan NT-llä multitrailattua Perliä, joka kävi läpi kaikki Suomen puhelutiedot yön aikana. Se oli paljon dataa, mutta ei sitä vielä silloin ymmärretty, että se on big data. Aivan. Joo, mä itse kanssa tykkään Perlistä kovasti. Big datahan on nimenomaan, että sitä on sitten teratatuja. Siis se, mitä esimerkiksi Facebookiin päivitetään jatkuvasti tai Googleen, niin kaikki se data on jossain. Ja olin viime viikolla kuuntelemassa, no ei, hetkinen, seuraavaksi. Joo, mä sitten tämän teknisen puolen, että näyttää hyvin tuolta parametri SAS ja SPSS ja muuta kymmentä. Me tottelin näitä samanlaisia, mutta se haluaisin mennä vähän metatasolle tässä, että kun puhutaan big datasta, niin meidän täytyisi myös puhua sitten tästä maidatasta ja päästä siihen, että millä välineillä sitten päästään sellaisen, että me minäkin saan oikeuden omaan tietoon tästä valtavasta massasta. Tämähän on se seuraava ihmisoikeus. Mikä sinun näkemyksessä on se kysymys? MyData ja ihmisoikeusasiaa tässä Big Data-asiassa? Eli miten sitten MyData ja Big Data ja ihmisoikeusasiat liittyy toisiinsa? Taitaa olla mulle vähän turhan filosofinen kysymys tuo, että mä en kyllä pysty siihen hirveästi vastaamaan. No tätä MyDatahan on nyt tällainen, liikenne- ja viestintäministeriöhän tilasi selvityksen MyDatasta, joka julkaistiin nyt
muutama viikko sitten. Ja siis se on niin kuin, siinä on se idea, että todella sen sijaan, että datat ovat K-kaupassa ja S-kaupassa ja eri pankeissa ja Facebookissa, niin yksilö saisi ne datat itselleen ja voisi päättää, mihin hän niitä jakaa ja päivittää niitä itse. Mutta tämä on nyt ehkä vielä ideatasolla, mutta kovaa vauhtia mennään. Eli tästä MyData:sta kyllä puhutaan paljon. Ja MyData-liike on aktiivinen. Olin viikko sitten MyData-Karokassa, kun olin mukana kielenhuoltamassa sen dokumentin. Tosi kyllä sieltä kirjoitusvirheitä edelleen löytyy. Mutta paljon on tapahtumassa. Samoin kuin mainitsit tuon avoimen datan, niin avoimessa datassa ymmärtääkseni olennaista on se, että se on koneluettavaa niin, että voi tehdä sovelluksen, joka suoraan sitten käyttää sitä dataa. Että ei niin, että se on joku PDF jossain verkkosivuilla. Juuri näin. Mutta oliko siellä kysymyksiä nyt sitten? Onko teillä opetuksessa tätä, eli meillä on käynnistetty tämmöinen isompi projekti, siis tarkoitan nimenomaan meillä, Hämeen ammattikorkeakoulu, tietojenkäsittely, ja tarkoitus on tehdä tämmöinen joku kansainvälinen, vähän isompi kokonaisuus tästä näin, että voitaisiin sitten englannin kielellä tätä opettaa. Tässä nyt tämmöisiä ensimmäisiä ituja sitten siitä. Niin, eli Big Datasta varmaan moni muukin kuin tämä kyseinen koulu, mistä mainittiin, niin on hakemassa sitten erilaisia apurahoja tai muita hankkeita. Muita kysymyksiä vielä? Jos joku haluaa asentaa tuon softan itsellensä, niin se, jos kaikki menee hyvin, niin se on 15 minuuttia, kun sen saa omalle koneelleen, kun se on riittävän tehokas tuo läppäri. Mutta kyllä mä sain siinä tuhrautumaan hiukan enemmänkin aikaa, kun biossia piti käydä välillä vähän vääntämässä ja muuta sellaista. Että se, sanotaan, että niin kuin kyllä Hortonworks hyvää työtä on tehnyt tuon kanssa, on hirveän hyvät ohjeet ja muut. Mutta aikaa se ottaa sitten. Joo, mä katson tästä muistiinpanoja, kun olin viime torstaina kuuntelemassa Keijo Heljankoa Aalto-yliopistosta, joka puhui myös Hadopista, ja hän sanoi, että se on Hadopista on tulossa uusi Linux, eli ensimmäinen hajautettu avoimen lähdekoodin käyttöjärjestelmä. Ja sitten perustuu niin kuin sille, miten Google on Googlen arkkitehtuurille, mutta tällä hetkellä sitä kehittävät nimenomaan kaikki muut isot toimijat, eli YouTube, Linux, LinkedIn ja siis ei Linux, vaan LinkedIn ja Facebook ja Yahoo ja niin edelleen. Joo, eli se perustuu Googlen whitepapereihin toi systeemi, mutta ei Googlen koodiin.